Ensimmäisenä meillä on Dix Halkpike-testi, jolla testataan posteriorista kaarikäytävää, eli sitä kaarikäytävää, joka on kaikkein yleisin näistä sisäkorvan asentohuimauksen aiheuttajista. Eli Dix Halkpike-testissä testataan tätä posteriorista kaarikäytävää, ja tällä kertaa me testataan tätä oikeaa korvaa, eli pää kierretään oikealle päin 45 asteen kulmaan istuma-asennossa. Eli potilas on jalat suorana, hoitopöydän reuna on sillä tasolla, että pää saadaan kallistettua taaksepäin. Eli 45 asteen kulmassa pää suorassa, ja sen jälkeen laskeudutaan ala-asentoon. Pyydetään silmiä pitämään auki ja seurataan, että tuleeko tässä silmiin silmävärvettä, eli tätä nystagmusta. Ollaan tässä asennossa niin kauan, kunnes huimaus loppuu tai 30-60 sekuntia. Tämän jälkeen nostaan takaisin ylös pään ollessa 45 asteen kulmassa, ja tässä asennossa ollaan niin kauan, kun huimaus loppuu tai 30-60 sekuntia.